Mitäs teillä on tänään tässä teidän esittelypisteellä? Eli meillä on tänään ollut täällä piparin koristelua ja sitten keppijumppaa ollaan vedetty asiakkaille. Se liittyy vähän sitten tähän meidän toimeksiantoon, se taukojumppa. Eli Startup Leipomo on meidän toimeksiantaja, toimii Jykes-kiinteistöjen alla. Ja meidän toimeksianto oli työpistevuokrauksen konseptointi, että heillä on siellä semmoinen ykköskerros, mihin suunnitellaan sitten oleskelutiloihin ja sitten niiden työskentelytiloihin, niin semmoista viihtyvyyttä, että millä saataisiin niitä asiakkaita sitten sinne, niitä pienyrittäjiä. Ja ollaan sitten päädytty tämmöisiin, tosiaan kun siellä on semmoinen iso korkea tila, mihin tulee niitä työpisteitä, niin akustiikkaratkaisuja sinne ja sitten tämmöinen parvi, että siellä pystyy sitten olemaan semmoista rennon työskentelyn mahdollisuutta, että sinne tulisi liikuteltavia pöytiä, säkkituolia ja muuta. Ja sitten niihin yhteisiin tiloihin niin on viherseinää, sitten näitä puhelinkoppeja, näitä hiljaisen työskentelyn tiloja eri kokoisia, että niissä pystyy sitten työskentelemään joko pitämään palavereja tai soittamaan puheluita tosiaan, kun niissä työpisteissä työskentelee sitten eri alojen yrittäjiä, että saa sitten sitä hiljaista työskentelyaikaakin myös. Ja tosiaan sitten semmoinen yhteisöllisyyden korostaminen on tämä meidän pääteema tässä ja työhyvinvointia myös. Niin sitten ollaan mietitty sinne yhteisiin tiloihin semmoista videokonsolia ja siellä on keittiö tulee ja mukavat niin kuin semmoiset rennot oleskelutilat. Ja myös sitten noita taukojumppavälineitä, tässä on meillä jumppapalloa ja keppiä ja muuta, että mitä voi sitten hyöty käyttää. Että tosiaan semmoista yhteisöllisyyden korostamista ollaan pyritty hakemaan tässä. Kiitos.